Huomenta. Se on sunnuntai-aamu ja ajateltiin pojan kanssa hakea ne hirsipelekat tuohon kotia kuivumaan. Aletaan niistä tekemään sitten tuossa kesäaikana se pihasauna. Minä tosiaan ostin ne tuolta Hailuodon siltatyömaalta. Minä käsitin, että ne on ollut, siellä on ollut ne isot valumuotit, kun sitä siltaa valettiin ja siellä on ollut eka murske pohjalla ja murskeen päällä on ollut ne hirsipelekat semmosena petinä. Sitten niiden pelekkojen päällä on ollut sitten se itsessään se valumuotti hässäkkä päällä, että ne on ollut siellä alimmaisella ne hirsipelekat. Niissä on vähän epäpuhtauksia, mutta mulla on siihen taktiikka, millä ne saadaan putsattua ne puut. Ja tosiaan viime heinäkuussa ne ostin ja vein tuohon hallille, että pitää siitä nakata ne kotiin, mutta mulla oli siinä, minä en oikeastaan päässytkään vasta kun ihan loppusyksystä olisin saanut ne vietyä kotiin ja mulla oli siinä niitä pihahommia. Ei päässyt edes viemään niitä se perille asti, mutta eikä tuossa talven aikana sitten ole saanut aikaiseksi. Onkohan ne noin jo pilalla ne puut siellä? Ne on ollut vähän silleen, ei ole ollut oikein säilöttynä, ne on ollut nippuina siellä tuulessa ja tuiskussa, niin katsotaanpa onko ne homehtunut pilalle. Eikö ole vähän rapaisessa ajettu? Nyt on niin kuiva keli, 3 oli pakkasta tuossa, mutta tämän näköisiä on nämä hirret. Tämä on 15 kertaa 20 senttistä tämä puu. 20 senttiä kertaa 15 ja mulla kiinnostaa tietää, nämä on varmasti aivan hommessa tuolta sisältä nämä niput, koska ne jäi mulla peittelemättäkin tuossa. Se oli niin märkäkin tuo talvi. Että tästä ulkopuolta näyttää ihan okolta nämä puut. Mutta on ne varmasti tuolta melko happamia tuolta sisältä nuo puut. Katsotaanpa, minä haen tuota rälläkän, niin näppästään nämä panierit poikki ja minä nostelen sitten tästä vähän vähemmäksi näitä puita, että minkä näköisiä nämä on tuolta sisältä. Laitetaan Renaultti lämpiämään. Viikkolepo saatu, niin kestää lähteä ajamaan hirsiä. Jätetään tämä kärry tänne halliin. Leviskö se nippu tuonne? No joo, sinnehän jo päällimmäinen kerros kippas tänne näköjään pönttöjen päälle. Lähteekö sitä? Kato, siitähän lähtee. Ei uskalla koskea noihin enempää. Minä saan nosturilla nuo vielä otettua. Sinne pyörähti nuo reunimmaisin varvi. Minkä näköisiä ne on tuolta? On ne ainakin märkiä ja on niissä tuommoista pintahometta tuolla, mutta isipä jää rekaan tähän viereen, niin nostellaan sitten kyytiin. Nuo on melko raskaita nuo hirsipelekat, että ei noita
Sitten meillä ei ole oikeita semmosia suojia noihin leukoihin. No tuohon kouran leukoihin, niin minä ajattelin, että mulla on nätti tällä nosturilla ne levitellä. Mulla on semmoset tukit kotona. Tai siitä piti kaataa 2 puuta siitä saunan paikalta, niin ne on mulla siellä pohjapuina, mutta pitää katsoa miten noita kestää puristella, ettei tulisi turhia jälkiä noihin hirveille. Katsotaanpa mitä nuo painaa, me voidaan varsin niitä vaakailla tässä. Tuo pittuus noissa, se on 4, tai mitähän nuo oli? Ne on 4 metrin molemmin puoli on nuo painot noissa hirsissä. Mutta mun on tämä auto lähdössä nyt jo iltapäivällä liikenteeseen, niin pitää nyt aamusta viedä nämä hirret sitten tonne. Katsotaanpa jos tuosta otetaan kiinni. Ja minä ajattelin, että minä nyt mahdollisimman vähän näitä kokeilen. Kunhan ei kaaju tämän auton päälle nämä. Tää vähän kahtoo, että ei tulisi justiin noita turhia jälkiä, kun se on niin riskisti puristaa. Mutta tässäkin on jo yli 1000 kiloa. Melkein 1200 kiloa on tässä tätä hirttä. Ja tässä on 12 puuta. Niin 1200. Onkaan ne ihan terveen painoisia. Ois varmasti paljon kevyempiä, jos ois ollut ressu alla nämä puut. Tässä on sitten, tässäkin on 12 puuta. Miten se puhaltaa tämä? Puhaltimen moottori piettää kyllä semmoista ujellusta, että tässä on 950 kiloa tässä. Onko tässä vähän lyhempiä tai sitten ne on täällä alla heti vähän kevyempiä nämä. Pitäisikö ne laittaa tuolle, niin olisi vähän helpompi ottaa, kun tämä koura mene kovin hyvin tuonne. Ne on neliskanttisia nuo hirret, niin sehän ei oikein mene tuo koura silleen nätisti tuonne nippuun. Aivan hyvän näköisiä. On nämä ihan näkee nämä, että nämä on märkiä täältä ja on tuommoista pintahometta, mutta pitää ruveta nyt kuivattelemaan ja se oikeastaan pitää tuo hirsi olla pinnasta aika kuiva, että sen pystyy niinku sitten. Miten nämä muuten saattaa olla märeempiä, kun nämä on ollut niinku päällä nämä. Pitää varoa tuota pönttöjä, ettei puhkasta tuosta. Tulee moton väriaineet pihalle tuolta. Joo, nämäkin on kyllä, tässäkin on yli 1 000. Nyt lähti nuo pellitkin täältä mukaan. Nämä saattaa olla vielä märeempiä nämä puut.
Kyllä ne tämmösiä märkiä, mutta katsotaanpa jos me tuosta otetaan tuo rälläkkä ja miltä se Kyllä se aika kirkas on tuolta sisältä vielä tuo puu. Kyllä minä uskon, että näistä saa vielä aivan hyviä hirsiä. Siitä pääsee tämän viemässä halliin. Alkaa mennä jo auton kyytiin. Semmonen 5 tonnia painaa nuo kaksi nippua noita hirsiä. Ja se oli 12 hirttä kun nosti, niin se oli yli 1000 kiloa. Se on melkein 100 kiloa hirsit. Miten se tämmönen narukäsi niitä saa nosteltua? Pitääkö siinä olla nosturi? Kyllä ne tietenkin vähän kuivahtaa tuossa, kunhan minä saan leviteltyä ne siihen. Ne nopeasti kuivahtaa sitten siinä. Minä vetelen nuo pinnat puhtaaksi niistä ja sittenpä sitä voi ruveta salaamaan niitä. Ajellaanpa kohteeseen. Ettei poleta noita meidän kivetyksiä. On sulla siinä hyvä. Ei edes uponnut tänne, vaikka tässä ei oo paksusti mursketta. Herkästi se tekee tuo kettinkin jälleen tänne, mutta mulla on tosiaan tarkoitus nämä, missä on täyssärmänen tämä hirsi, niin minä vedän käsisirkellä näistä nurkat sillä lailla, että ne on tämmösiä symmetrisiä suunnilleen. Osassa on vaijaata tämä särmä ja niin minä kaikista pyyhkäsen nämä nurkat käsisirkellä poissa, niin siitä tulee varmaan paremman näköinen sillä lailla. Mulla on tuossa tosiaan nuo pohjapuut, minä noitten päälle ajattelin levitellä nämä.
Tässä Palfingerissä on kätevä tämä kaukosäinkö. Täältä pystyy käyttämään tätä nosturia. Eli minä nyt täältä nostan tuon nosturi ylös tuolta kouratelineestä. Nyt minä pystyn tästä vaihtamaan sitten näille muille liikkeille. Pystyy ajamaan sitten koneen tänne taakse ja tukijalat levälle. Ja saa sitten laittaa tukijalan lätkät ja kaikki suoraan kohdalleen, kun saa ajettua tuolla sillä lailla sopivasti. Mulla oli tarkoitus näistä 100x100 nämäkin on sieltä siltatyömaalta. Näistä tehdä se sauna, mutta sitten minä hoksasin, että siellä oli tuotakin pelekkaa myynnissä. Niin minä otin sitten mutta kun minä olin jo nuo ostanut, niin pitää nuista tehdä se halakoliiteri. Nuista 100x100. Se tulee tähän suunnilleen, missä nyt on tämä nosturi, niin niille main tulisi sitten se. Tuotetaanpa pikkusen nosturin nopeutta. Miten saatiin pienemmälle? Tuosta joo. Tämä on vähän semmoista pikkunättiä touhua tämä hirsien nostelu. Ei sitten vahingossa ruseena noita hajalle noita hirsiä. Tää näistä tehdä vaikka polttopuita näistä lavoista sitten. Ei jää sinne hallille haitolle pyörimään noita lavoja. Oli tarkoitus vähän säätää tätä nosturia. Ei ole vielä saanut ehtinyt, kun se kuitenkin siihen saa vähän panostaa sitten, kun alkaa säätämään, että käydä tosissaan kaikki liikkeet läpi. Ja tuntuu, että no, minäpä käännän tämän toisen tämä tyvi tänne päin, kun tämä on pikkusen kaltto tämä nurmi tässä. Pitkät on nämä puut, mutta minä justi sahasin nämä silloin, kun nämä tuosta saunan paikalta minä kaajoin. Niin minä ajattelin, että jos minä saisin nämä leviteltyä mahdollisimman pitkälle matkalle nämä hirret tähän. Elikkä sauna tulisi tuohon, missä on nuo putkenpäät näkyy tuossa. Niin ei mulla tosiaan 100 kiloa painaa tuommoinen hirsi, että kyllä siinä saa narukäsi ihan tosissaan punnertaa. Joo, siellä on nytten pojalla. Minä lupasin 2-vuotiaalle, että pääsee nosturiin kyytiin nytten. Minä haen pojat kyytiin. Tietenkin kyytiin isin kanssa, niinhän. Nostellaan nämä puut tuonne. Ootapas siinä. Laitetaan ovi kiinni. Nyt sulla pitäisi olla vähän siinä. Pystyisikö sä seisomaan siinä? Katsotaan. Isi koittaa laittaa kameraa sille, että kato korkealle. Nyt me noustaan tänne 5 metriin melkein. Tuolla on yksi rukkilavan tommonen. Koitetaan tämä rekaan kyytissä. Kyllä se leuat on niin tuommoiset terävät, että ne kyllä niin helposti tekee jälkiä näihin hirsiin. Että katsotaanpa kuinka kauas me saadaan näitä. Lähdetään vaikka tästä levittelemään. Ja minä ajattelin, että en minä ala näitä nokkimaan yksitellen tällä nosturilla. Tulee turhaan noita jälkiä, mutta jos vähän levitellään.
Oliko? Jos vähän saadaan tällä nosturilla näitä sievästi levitettyä, niin niitä on helpompi ruveta siitä sitten käsittelemään. Mitä? Saa nähdä Aatos, kuule, saadaanko me näistä saunaa tehtyä. Katoppa, tuo nyt meinaa lähteä tosta mukaan. Ei varmaan ylletä ihan tuonne kauas asti näitä laittamaan, mutta tehdään silleen, että isi sitten käsillä käy levittelemässä loput tonne. Meillä on tuossa yhdet kummipojan synttärit tänään ja sitten meillä on työporukalla semmonen sählyvuoro joka sunnuntai, niin me lähdetään. Mulla nyt ei tässä oo liikaa tätä aikaa tietenkään, että minä nyt pitää nostella nämä hirret tuohon ja lähteä heti viemään rekka pois, että me saadaan. Pistetään, näitä saatetaan tarvia sitten tuolla, pistetään tuonne. Noin. Otetaan tuo toinenkin tuolta talteen ja kyllä minä luulen, että Aatos on aika paljon isin kaverina tekemässä saunaa sitten. Annetaan olla nuo tuolla. Sitten otetaan vähän lisää puita. Noin. Niin. Nyt ei varmaan nämä menee varmaan ihan niin kauas, kun tällä ylletään pistämään. Kokeilla vähän vielä heittää tuolla lailla. Kyllä niitä joudutaan ainakin 2 kerrokseen tuohon. Mut pitäisikö meillä nyt sitten laittaa jo tänne väliin? Katsotaanpa, jos me pistetään pystyyn tuonne väliin puut. Tulee semmoset ilmavat raot tuonne sitten. Nyt on tarkka homma. Noin. Saataisiko tämä vielä pystyyn tämä puu? Noin. Sitten käännetään suoraan. Nyt voidaan laittaa siihen päälle lisää. Minä olen ollut noita ratapölkkyjä joskus lastaamassa, niin sekin on se ei tämmönen neliskanttinen puu, niin se ei tuo koura ihan sillä lailla nätisti mene tuonne. Sieltä lähtee noita paniereita mukaan. Pitää ne selvitellä sitä pois tuolta. Nyt se kippas tuo toinen. Tehdäänkö tämä toisinpäin? Aloitellaan tuosta hirrestä sitten ja jos sais sille, että valmiit niputtais sitten tuonne, kun nuo käsittelee nuo pinnat noista, niin sais tuonne päähän sitten. Noi. Siinäpä ne ois nyt. Nyt minä lähden viemään rekaan takaisin hallille.
Niin nyt se on saunaprojekti nyt käytetty liikkeelle ja mulla olisi tarkoitus hiplailla nuo puut puhtaaksi tuossa tässä iltahommina ja sitten minä alan kesälomalla viimeistään tekemään tuota saunaa. Tuo on mielenkiintoinen projekti varmasti, että jos minä saan tuon tehtyä, niin sitten saa kukaan vaan tehtyä tuommoisesta saunaa. Jos on saunakuumetta, niin alatte vaan itekin hirsiä kahtelemaan sitten. Mut mulla on yksi toinen juttu tuossa, minkä minä tein kuitenkin ennen tuota saunaa. Ja katsotaanpa sitten viimeistään kesällä tuota saunaprojektia lisää. Palataan asialle.